Hei. Tänään olemme täällä kokoontuneet pyhään seurakuntaan ihmettelemään pädivaippia, joka on kauniisti paketoitu. Pieni pyöreä asia. Tämän laitteen tarkoitus on resonoida pöytää vasten ja tuottaa miellyttäviä ääniä. Ja katsotaan nyt, miten se toimii. Tämähän voi kytkeä mihin tahansa hyvin kätevällä mini-USB-audio-check-kaapelilla. Jukka O. Kauppinen on valinnut testibiiheiksi Honky Tonk Womanin sekä italialaista pornoa. Katsotaan Honky Tonk Womanihan tästä nyt ensimmäisenä. Eli, hop. Jotain pitäisi tapahtua. Kyllä se on vähän. Jumalauta. Joo, se tärisee. Joo. Tuntuuko hyvältä päässä? Tuntuu aika jännittävältä, kyllä. Toimii kaikilla pinnoilla. Kokeillaan seinää vasta. No. Huomaa vanerin basso. Aika yllättävää. Toimisiko tää ikkunaa vasta? Pahvilaatikko hylly. Mikä se optimaalinen? Televisio. Oh, oh, oh. Oi! Kiitos. Eikä tää on ihan hyvä laite. 50 pulju.net. Riistohinta. Mut niin. Mä voin tehdä tällaisen, jos joku haluaa tonnilla. Et nyt meillä on kolme laitetta. Se on täällä viimeisenä. Sitä ennen me koitetaan tällä mahtavalla Marshallin speakerilla ääniä. Ja viimeisenä on Nokia N81. Josta me ollaan.
elämänviisumatskua. Sitten ensimmäinen potilas. I am a vampire, I'm a slave. I sleep through the daylight, hence my grave. Takaisin Nokiaan. Ja nyt. Mä sanoin, että Nokia voittaa tän testin. Eikö siinä? Mm. Tässä on kyllä nyt oikea valita, että tää on ehdottomasti seksikkää. Mm. Tällä laitteen kanssa odotukset oli kyllä ihan nollassa. Kiinnosti aika paljon, mutta ei nyt siinä mielessä niin kun ihmeitä en voinut odottaa, mutta aika hyvin se toimii. Eli jos keksit jonkun syyn ostaa tänne, niin osta vaan, ei se niin kuin huono ole. Mä en keksi yhtään syyn. Mm. Se on aika painava. Sillä voi heittää ihmisiä. Paperipaino, paitsi että he paperipäällä soi. Sä olet kesällä ja piknikillä puistossa ja sulla on vaan sitten joku tällainen pahvi matkassa. Ja todenmukaisuutta neuvotellen niin mäyrä koira. Joo. Ja pieniä esteitä äänen tiellä. Kuinka he selviää? Eikö se selviä? Laita turisas. Ja miltä tuo tuntuu, jos toi on tossa ja tää on päässä? Niin. Se on mutta entäs mä pitää? Joo! Tää on festari kamaa! Tuntui siitä vähän niin kuin olisi ollut takahuoneessa jossain keikalla ja ääni kuuluu huonosti, mutta se kuuluu kuitenkin.